No niin, tervehdys kaikille ja tervetuloa tänne meidän ensimmäisen yrittäjäaamiaisen webinaariin. Meillä oli tässä paljon asioita käsiteltävänä. Runsas oli asialista tällä kertaa, joten käydään kohtalaisen pintaraapasulla läpi näitä asioita. Ja sitten voidaan teidän palautteen perusteella pitää syventäviä osioita niistä, mitkä enemmän kiinnostaa. Minä olen tosiaan Tiia Kiiskinen ja yritysmentoreita edustan. Mennään heti asiaan, eli alustatalous ja uudet työllistymismuodot, eli miten alustatalous vaikuttaa meihin tällä hetkellä ja mitä mahdollisuuksia se meille tarjoaa. Että tämä perinteiseksi koettu yrittäjyysmuoto, tämmöinen istu minä, mies ja paku yritysmuoto ei ole enää se ainoa oikea. Ja viime vuosien aikana tähän on muodostunut vaikka ja minkälaista mahdollisuutta ympärillä, joka toimii tietysti positiivisena kannusteena sitten muillekin ryhtyä yrittäjämäiseen toimintaan. Alustatalouden kasvu on mahdollisuus, mutta se on myös uhka. Mutta riippuu puhtaasti siitä, että miten sä sopeudut tähän alustatalouden maailmaan ja miten sä saat hyödyntää sen mahdollisuuksia. Mikäli sulla ei ole vielä yritystoimintaa, niin alustatalouden tarjoamat uudet työmuodot, uudet mahdollisuudet voi olla tosi mielenkiintoisia. Niistä uusista työllistymismuodoista sitten vähän enemmän. Freelancer-toiminnan kaikki varmasti tunteekin. Et nykyään diginomadit on se trendikäs termi, kun katsellaan, että porukka painaa tuolla ympäri maailmaa tekemässä töitä yleisesti koodauksen, markkinoinnin vastaavien tehtävien parissa. Se on kohtalaisen uusi trendi, mutta on muodostunut tosi suosituksi. Ja jos elämäntyyli on tämmöinen reissaileva, niin se soveltuu kyllä tosi hyvin. Freelancereilla on myös paljon erilaisia communities ympäri maailmaa, eli jos sä lähdet tonne johonkin Balille vaikka, niin sieltä löytyy satoja ihmisiä, jotka tekee sitä samaa kuin sinä, jolloin sitä tukea ja neuvoja saa helposti. No toinen on nämä gig-työntekijät, eli Uberit, Woltit, YMS, mitä meiltä nyt näitä löytyy. Mahdollistaa lyhytaikaista joustavaa työtä. Ja voi olla työtä, siis ihan täysipäiväistä työtä tai sitten tämmöistä lisätienestien hankintaa. Ja nämä on vähän profiloitunut herkästi ulkomaalaistaustaisille, mutta se syy siihen on se, että se on helppoja tehtäviä tehdä ilman suomen kielen taitoa, mutta mikään ei estä myös suomenkielistä työntekijää tietenkään osallistumasta näihin alustoihin. Ja sielläkin on tapoja tehdä kevyemmin tai tehdä huomattavasti raskaammin, eli myös suuremmalla panoksella ja suuremmalla voitolla tehtäviä. Verkkokurssien tarjoaja. Tämä on myös mielenkiintoinen kokonaisuus. Eli tämmöiset alustat niin kuin Udemy, joita mä monesti mun asiakkaille suosittelin, niin sieltä löytyy maan ja taivaan välistä kaikkia mahdollisia verkkokursseja. Et jos sulla on niin kuin tietty asiantuntemus omasta alastasi ja sä haluaisit sillä tehdä rahaa, niin verkkokurssi voi olla siihen hyvä vaihtoehto. Udemy on yksi näistä, se on pääasiassa englanninkielinen, mutta myös Suomesta löytyy tämmöisiä alustoja, joissa verkkokursseja voi helpostikin kääntää tuottaviksi kokonaisuuksiksi. Ja mikä verkkokursseissa on myös hauskaa, on, että kun sä niitä teet, jos sä niitä saat menestymään, niin sä muodostat itsellesi brändiä samalla, ja sulta tullaan ostamaan myös ihan palveluja suoraan. Se toimii hyvänä markkinointiväylänä myös. No ihan verkkokauppiaat. Sitten vanha termi verkkokauppiashan meille on kaikille tuttu, mutta nyt on tullut tämmöinen uudempi tapa toimia verkkokauppiaana, esimerkiksi Amazonin tai eBayn kautta, jolloin me ei enää rajoitutakaan pelkästään Suomen markkinaan, vaan me voidaan toimia koko maailmassa. Ja tämä on aika suosittu niin kuin dropshipping-konseptille, eli monet toimii niin, että keksivät jonkun tuotteen vaikka Kiinasta sellaisen toimijan kanssa, joka lähettää sieltä tuotteet suoraan asiakkaalle. Eli siellä ei tarvitse toimia mitään muuta kuin välikätenä verkkokauppiaana. Ja kaikki muu logistiikka toimii sitten Kiinan tai missä tehdas onkaan ja asiakkaan välissä, jolloin se on aika niin kuin matala vaivaista. Toki markkinointia vaatii myös hieman. No, sisällön tuottaja on myös laaja termi, joka ei käsitä pelkästään tietenkään niin kuin copywriteria sisällöntuotantoa nettisivuille. Mennään tähän nettisivuihin vähän myöhemminkin vielä, mutta tämä niin sanottu influenceritoimintahan on nyt myös osa tätä uudenlaista yrittäjyyttä, uudenlaista työllistymistä.
Eli mikäli on tämmöinen somenatiivi ihminen, tykkää esiintyä, tykkää kuvata, tykkää raportoida elämäänsä, niin jos sä saat kerättyä yleisöä, niin se on suoraan tapa ansaita rahaa. Siellä on yhteistyökumppaneita, jotka tarjoaa rahaa vastaan. Tarjoaa rahaa sun palveluita vastaan. Toisilta saattaa saada tuotepalkintoja, mutta toiset ihan tosiaan puhtaasti maksavat siitä, että esittelet heidän tuotteitaan. Ja tässä ei tosiaan ala tai ikä ei ole rajoite. Eli näitä niin sanottuja influenssereita löytyy kielistä kuin kielistä ja ikäryhmistä kuin ikäryhmistä. Sitten osuuskuntayrittäjä voi vähän yllättää täällä viimeisenä työllistymismuotona. Sehän on vanha kuin faan. Osuuskuntayrityksiähän meillä on Suomessakin semmoisia kuin vaikka Sokin toiminta, todella suuria ja vanhoja. Mutta osuuskuntayrittäjyys on ehkä nyt nostanut itseään pinnalle tämän alustatalouden ja työn muutoksen, työn murroksen kautta. Et osuuskuntayrittäjyys poikkeaa vähän niin kuin toiminimi- tai osakeyhtiöyrittäjyydestä siinä, että se riskiprofiili on aika paljon matalampi. Ja osuuskunnassa on ehkä vähän helpompi lähteä siihen yritystoimintaan mukaan, ja sulla on myös oma tukijoukko ympärillä. Mutta kuitenkin se riskin määrä on kohtalaisen pieni. Alustatalouden mahdollisuuksista sitten hieman lisää. Eli mikäli nyt harkitsisi alustatalouden yrittäjyyttä, niin positiivisena sieltä löytyy heti se laajempi markkina-alue. Eli alustatalouden kautta voi toimia aika tehokkaasti kansainvälisesti, Suomen laajuisesti, miten toivookaan, ilman että se markkina rajautuu niin kuin perinteisessä toiminnassa usein sille omalle maantieteelliselle alueelle. Alustatalouden yrityksen käynnistämisessä on pienemmät kustannukset, koska ne jokseenkin pohjautuu digitaaliseen toimintaan, eikä välttämättä niin kuin pysyviä toimitiloja, eikä aina välttämättä henkilöstöäkään sitten tarvita. Vakuutukset voi myös olla hieman kevyemmät kuin perinteisessä liiketoiminnassa. Alustatalous on myös vähän joustavampaa ja skaalautuvampaa kuin mitä perinteiset yritysmuodot on. Siellä voi helposti kasvaa kohtalaisen matalalla riskillä ja kohtalaisen helposti. No mitäs ne uhkat sitten on, jos tosiaan alustatalouden pariin haluaa lähteä? Kilpailutilanne siellä voi olla kohtalaisen kova. Eli näitä tekijöitä tulee koko ajan lisää. Ja silloin työn tai palvelun hinta voi laskea harmillisenkin alas tietyillä aloilla. Että mikäli se on saturoitu, se ala, sitten se toiminta voi olla haastavaa. Alustataloudessa ollaan myös riippuvaisia alustoista tietysti. Et mikäli sä oot naimisissa toiminnassa siihen yhteen tiettyyn alustaan, jos siellä tapahtuu jotain, jos lainsäädännössä tapahtuu jotain, sulta voi yllättäen olla koko sun liiketoiminta pois alta. Itse kannustaisin aina hajauttamaan sitä pottia, mutta mä ymmärrän, että etenkin alkuvaiheessa se yksi alusta on yleensä helpoin lähteä. No, alustatalouden parissa voi tulla nopeita muutoksia eteen, koska se on vielä tuore konsepti. Ja säätely on melko vajaavaista, että voidaan vähän ehkä verrata kryptomarkkinoihin, joissa myöskin sääntely on hakusessa, on ollut villilänsi vuodet ja kaudet, ja nyt sitä säätelyä tulee. Niin me voidaan kyllä odottaa, että myös alustatalouden pariin tulee vielä säätelyä, joka voi muuttaa markkinaa nopeastikin. No niin, ja mennään eteenpäin seuraavaan asiakokonaisuuteen. Eli kevyt yrittäjyys, joka on meille kaikille jo aika tuttu aihe, mutta viime aikoina on noussut esiin paljon asioita kevytyrittäjyydestä, jotka tekee siitä kohtalaisen haastavaa, erityisesti tietyillä toimialoilla. Niin kevytyrittäjänä kun toimii, niin on jokseenkin juridinen väliinputoaja, koska kevytyrittäjähän ei ole juridisesti tunnistettu työllistymisen muoto, joten sillä ei myöskään ole minkään sortin oikeuksia tai tunnustusta Suomen lainsäädännössä. Aika useinkin on tapahtunut niin, että kevytyrittäjät on todettu lopulta työntekijöiksi näissä niin sanotuissa sopimussuhteissaan, jolloin sitten sekä kevytyrittäjälle että tälle asiakkaalle on voinut muodostua aika merkittäviä maksuja näistä työsuhteen sivukuluista.
Toinen ongelma kevytyrittäjille on tämä sopimusepäselvyys. Eli kun kevytyrittäjähän toimii laskutuspalvelun kautta, eli on käytännössä tämmöisen IT-palvelun ostaja. Ja se tarkoittaa sitä, että kun kevytyrittäjä tekee sopimuksen asiakkaan kanssa, niin se sopimus syntyy käytännössä yksityishenkilön ja tämän asiakkaan välillä. Tämä laskutuspalvelu ei ole millään muotoa osallisena tässä sopimuksessa, ja tämä aiheuttaa sitten erityisesti esimerkiksi rakennusalalla ongelmia, koska se ei täytä tilaajan vastuun ehtoja. Tästä syystä rakennusalalla ei huolitakaan Rakennusliiton näkökulmasta kevytyrittäjä lainkaan töihin. Vakuutusongelmia voi myös tulla kevytyrittäjille vastaan, ja tämä myös johtuu pitkälti siitä, että kun se juridinen asema on vähän heikko ja epäselvä. Että jos esimerkiksi tällä laskutuspalvelun tarjoajalla on olemassa niin sanotut vastuu-oikeusturvavakuutukset, muut vakuutukset kunnossa, se ei välttämättä korvaa tätä kevytyrittäjän toimintaa lainkaan. Tästä on valitettavia esimerkkejä tullut mediassa välillä vastaan. Ja silloin se riski, erityisesti aloilla, joissa vahinko voi olla suuri, on aika merkittävä. Kevytyrittäjät voi kohdata myös rajoitettuja liiketoimintamahdollisuuksia puhtaasti tästä heidän työskentelymuodosta johtuen. Tämmöinen niin kuin sopimisen joustavuus on hyvin rajallinen silloin, kun sä olet kevytyrittäjä. Samoin se voi aiheuttaa tämmöistä statuskysymystä, uskottavuusongelmaa monen asiakkaan silmissä, kun toimii kevytyrittäjänä. No mitäs sitten osuuskunta alustatalouden ratkaisuna? Mä jo vähän raapasinkin tuota osuuskuntaa pinnasta. Alustatalous on nyt tuonut semmoisen uuden mahdollisuuden hyödyntää osuuskuntaa aika mielenkiintoisesti yhtiömuotona, koska osuuskunnat on jäsentensä omistamia ja hallinnoimia, joten ne on melko yhteisöllisiä demokraattisia kokonaisuuksia. Ja se aika lailla palvelee alustatalouden näkökulmia. No, osuuskunnan edut alustataloudessa on nimenomaan tämä yhteisöllisyys. Jäsenet tukee aika vahvasti yleensä toisiaan, joten tämä yksinyrittäjä ei ole täysin yksin, vaan siellä on tuki ympärillä. Voitonjako toteutetaan vähän eri lailla osuuskunnissa kuin muissa yrityksissä. Usein esimerkiksi saattaa olla siis tässä osuuskunnan järjestyksessä nimetty näin, että jokainen saa sieltä sen oman työpanoksensa suuruuden ulos, mutta on myös muita tapoja. Joka tapauksessa se on yksinkertainen ja kohtuullisen houkutteleva tämä osuuskuntien voitonjakosysteemi. Osuuskunnissa on myös yhteiset resurssit ja tuki, koska osuuskunta voi tarjota jäsenilleen erilaisia palveluita, koulutuksia, tukea, juridista apua, markkinointiapua, ja ne kaikki on kohtuullisen hintaisia, koska ne on sen osuuskunnan itsensä tarjoamia ja neuvottelemia. Osuuskuntatoiminta koetaan kestäväksi ja eettiseksi. Tämä tietysti riippuu nyt osuuskunnasta. Varmasti on semmoisiakin, jotka ei ole kestäviä ja eettisiä, mutta lähtökohtaisesti osuuskunnat yleensä pyrkii vastuulliseen ja läpinäkyvään toimintaan. Osuuskunnat on myös melko joustavia, joka vastaa hyvin alustatalouden haasteisiin, että siellä alkukustannukset ja investoinnit on melko pieniä ja skaalaaminen sekä ylös että alaspäin onnistuu melko kivuttomasti. Ja kun toimii yksin yrittäjän sijaan osuuskuntana, neuvotteluasema on helposti voimakkaampi ja sopimuksia on melko usein yksinkertaisempaa toteuttaa, koska sun on suurempi voima sun takana. Sitten, mites meidän 2024 uhkakuvat ja riskit? Meillä on mielenkiintoinen vuosi, joka sisältää poliittista epävarmuutta, taloudellista epävarmuutta, tekoälyn valtavaa kehitystä ja muita yhteiskunnallisia muutoksia, jotka meihin yrittäjinä tulee jokseenkin vaikuttamaan. Eikä pelkästään yrittäjinä, vaan myös Suomen kansalaisina. Poliittinen ilmapiiri voi vaikuttaa tiettyjen yritysten toimintaan, koska se herkästi muuttaa kuluttajien ostotottumuksia. Esimerkiksi tästä nyt heti kylmänä esimerkkinä Venäjä ja Venäjän toiminta, niin kyllä suomalainen kuluttaja nyt jokseenkin pyrkii välttämään venäläisiä tuotteita ja palveluita tai yrityksiä, jotka on kytköksissä Venäjään. Samoin kuin nämä rajoitteet voi hankaloittaa materiaalihankintaa, logistisia kuluja voi nostaa merkittävästi
ja tehdä muita ikäviä temppuja. Nämä on jokseenkin tuttuja tuolta viime vuodelta, mutta tämä sama ongelma jatkuu yhä edelleen. Taloudellinen epävarmuus on myös tuttua viime vuodelta, mutta ei ole ohi. Etenkin rakennusalalla me ollaan matkalla ehkä jopa niin kuin synkempäänkin aikaan kuin missä ollaan oltu. Mutta onneksihan nämä on heilahtelevia aikoja ja sieltä tullaan sitten myös kyllä ylös, kun vaan pysyy mukana nyt. Korkotasot on heiluhdellut aika merkittävästi. Nyt onneksi näyttäisi, että 2024 korkotasot pysyisi jokseenkin vähän matalampina kuin mitä ne on nyt viime vuonna olleet. Valuuttakurssit heilahtelee poliittisen ilmapiirin sanelemina. Tämä vaikuttaa lähinnä ehkä ulkomaan kauppaan ja hankintoihin. Me ollaan lamassa, mutta lama ei ole, se koetaan hyvin negatiivisena terminä, mutta lama voi myös antaa monia mahdollisuuksia yritystoiminnalle, kun siihen osaa sopeutua. Ja ne, jotka laman jälkeen on vahvoilla, ne on niitä, jotka kasvaa eniten. Eli lamaa ei kannata pelätä turhaan. Ottakaa se hetki, mua täällä kaipaillaan. No niin. Teknologinen kehitys on aikamoisessa vaiheessa tällä hetkellä, ja erityisesti tekoäly ja sen mahdollisuudet tuottaa meille monia kysymyksiä ja monia mahdollisuuksia nytten. Mutta tekoälyn kehittyminen niin nopeasti tekee monesta tehtävästä ja palvelusta aika äkkiä vanhentuneita ja tarpeettomia. Mä kerron vähän lisää tekoälyn mahdollisuuksista myöhemmin, mutta siihen on hyvä varautua ja sitä on todella hyvä ja tärkeää seurata, että minkälaisia tekoälyn innovaatioita meillä tulee eteen, koska ne voi nopeasti vaikuttaa siihen omaan palveluun. No mutta miten me käännetään tekoäly eduksi sen sijaan, että me pelättäisiin sitä liikaa? Etenkin jos olet yrityksen alkuvaiheessa ja vielä mietit, että mitähän sä nyt tekisit, niin tekoäly on aivan loistava työkalu liiketoimintaideoiden kartoittamisessa ja brainstormauksessa. Helposti me jäädään sinne oman laatikon sisään nököttämään ja mietitään asioita tällä tavalla, niin ihan vaan se, että kysyy tekoälyltä, kysyy ChatGPT:ltä, että hei, että mulla olisi tämmöinen idea, voitko antaa mulle 10 muuta ideaa, jotka on samantyyppisiä, tai sitten vaikka 10 ihan muuta villiä business-ideaa vuodelle 2024. Niin sieltä voi löytyä tosi mielenkiintoisia ideoita, jotkut on varmasti aivan idioottimaisia, mutta tärkeää informaatiota, siis todella niin kuin tällaista hyvää, omaa mieltä ravistelevaa tietoa sieltä tulee myös. Tämä jatkuu tästä vähän aasinsiltana nyt liiketoiminta- ja markkinointistrategioihin. Eli kun se liiketoimintaidea on kehitetty tai kun se liiketoiminta on jo sulla olemassa, ja sä mietit, että mitähän sä nyt erottuisit muista tai miten sä teet sun markkinoinnin, niin tekoäly on tosi hyvä työkalu auttamaan sua siinä markkinoinnin ja liiketoiminnan toimenpiteiden ideoinnissa. Ja sä voit myös pyytää ChatGPT:tä. Ihan vaan kirjoitat sinne, että luo liiketoimintasuunnitelma maisemointialalla toimivalle yritykselle. Vähän tarkemmin kannattaa vielä niin kuin spesifioida, että mitä te tarkalleen teette. ChatGPT luo sulle liiketoimintasuunnitelman, tyypillisen liiketoimintasuunnitelman sun alalle. Se voi toimia tosi hyvänä pohjana siihen omaa liiketoimintasuunnitelmaa varten. Samoin markkinointistrategia tai markkinointisuunnitelmat yleensäkin. Sanot, että hei, että mulla on tämmöinen yritys, että mä myyn teknologiatuotteita tolle ja tolle alalle, kehitän minulle markkinointistrategia. ChatGPT tekee sulle tyypillisen markkinointistrategian. Niitä joutuu ehkä vähän muuttamaan, muovaamaan, mutta se, että sä saat sen toteutettua noin yksinkertaisesti ilman ulkopuolisen konsultin apua ja jokseenkin ilmaiseksi, niin on sulle tosi suuri hyöty. Ja näitä voi monesti käyttää ihan suoraan semmoisena ilman muokkauksiakin. ChatGPT toimii todennäköisyyslaskennan kautta. Eli se, mikä on todennäköisesti se paras vaihtoehto sun kysymykseen, niin sen se tarjoaa. No myynnin tuki. ChatGPT on tosi hyvä kirjoittamaan myyntikirjeitä tai myyntitekstejä, markkinointitekstejä sun palvelun pohjalta. Eli kirjoita sinne promptiksi, eli prompti on siis tämmöinen kysymys, joka me tarjotaan ChatGPT:lle. Kirjoitat sinne kysymykseksi, että hei, että voisitko kirjoittaa mulle myyntitekstin tälle palvelulle, jolla mä tavoittelen tällaista asiakasta. ChatGPT tekee sen sulle. Ja se on monesti parempi kuin mitä yksikään konsultti
olisi mahdollisesti voinut kirjoittaa. Muokkaat sitten tarvittaessa. Samoin se voi kirjoittaa sulle sähköpostimainospohjia, sosiaalisen median mainontaa yms. Tässä heti nähdään monta kohtaa, missä voi säästää hirveästi työaikaa, resursseja ja mahdollisesti henkilöstökuluissakin, kun me hyödynnetään tekoälyä. Nettisivujen sisältö on seuraava mielenkiintoinen. Eli aika lailla varmasti kaikilla yrityksillä on ne omat nettisivut. Se, että mitä ne pitää sisällään, onkin sitten toinen kysymys. Eli heti jos nettisivuilla löytyy kirjoitusvirheitä tai muuta tämmöistä, niin se heikentää aika paljon uskottavuutta. Siksi mä koen, että etenkin aloittavalla yrityksellä on tosi hyvä tapa lisätä sitä nettisivun uskottavuutta sillä, että sä pyydät ChatGPT:tä kirjoittamaan sulle palvelukuvauksen sun palvelusta esimerkiksi ja syötät sen sinne sun nettisivuille ihan semmoisenaan. Tästä sitten voidaan mennä paljon eteenpäin esimerkiksi hakukoneoptimointiin ja näihin, mutta käydään se toisessa sessiossa läpi, että miten hyödynnetään oikeasti hyvin nettisivujen puolella tekoälyä. Yhteenvedot dokumenteista. ChatGPT osaa, ainakin tämä maksullinen, itse käytän ChatGPT 4 maksullista versiota, joka on muistaakseni 18 € kuukaudessa, eli ei ihan hirveän kallis. Mutta siellä pystyy vetämään dokumenteista yhteenvetoja, eli sä voit syöttää sinne useampia dokumentteja, jotka pitää tekstisisältöä, ja pyytää vetämään yhteenvedon. Ihan sama miten monta dokumenttia. ChatGPT kirjoittaa sulle siitä tiiviin yhteenvedon niiden kaikkien dokumenttien sisällöstä. Tällä voidaan säästää aika reippaasti aikaa siinä, että ne kaikki dokumentit lukisi läpi. Toki on tietysti selvää, että jos puhutaan nyt esimerkiksi sopimuspapereista tai tämmöisestä, missä pitää oikeasti olla tarkkana niiden sanamuotojen kanssa, niin sitten me luetaan ne tietenkin läpi ihan itse, mutta muunlaisissa dokumenteissa tämä on todella näppärä ja aikaa säästävä työkalu. Presentaatiot. ChatGPT:lle voi myös syöttää sen oman dokumentin, itse kirjoitetun dokumentin, tai vaikka ChatGPT:n kirjoittaman dokumentin, ja pyytää sitä tekemään presentaation siitä dokumentista. Sitten se luo sulle PowerPoint-presiksen aiheesta. Ne ei ole vielä visuaalisesti mitään maailman kauniimpia, mutta se luo sulle hyvän pohjan ja säästää aikaa. Muita keinoja käyttää ChatGPT:tä. Vähän jo itse asiassa sivuttiinkin tätä mainosten tekemistä. Eli mainostekstit ChatGPT pystyy tosi näppärästi tuottamaan. Maksullisella versiolla, josta juuri mainitsin, eli tämä ChatGPT 4 pystyy myös tekemään mainoskuvia suoraan. Eli sä voit antaa sinne tekstin, tee mulle rakennusmies, jolla on keltainen kypärä päässä, joka pyörittelee sopimuspapereita kädessään. ChatGPT tuottaa sulle semmoisen kuvan, jota sä voit sitten käyttää sosiaalisen median mainonnassa esimerkiksi. Asiakaspalvelun parantaminen on yksi tosi mielenkiintoinen kokonaisuus tekoälyssä. Eli meillä alkaa olla aika paljon erilaisia tekoälypohjaisia chatbotteja, jotka voi ottaa osan yrityksen asiakaspalvelusta hallintaan. Erityisesti tämmöisessä niin kuin liidiränkkäystilanteessa, että jos halutaan katsoa, että minkälainen yhteydenotto, onko se semmoinen, että on potentiaalinen asiakas esimerkiksi, niin ChatGPT pystyy, tai anteeksi siis nämä AI-pohjaiset chatbotit pystyy tosi hyvin kvalifioimaan sen liidin ennen kuin se tulee sulle myyntiliidiksi. Tämä on myös aika laaja kokonaisuus, johon voidaan sitten mennä myös syvemmin sisään. Toiminnan tehostaminen. Mikäli sulla on tiettyjä toimintamalleja, miten sä toimit sun yrityksessä, ja sä oot aina kokenut, että on se ainoa oikea tapa, yleensä on aina hyvä kyseenalaistaa ja peilata omia toimintatapojaan ja miettiä, että olisiko parempia ratkaisuja toteuttaa tämä. ChatGPT voi toimia sulla peilausapuna. Eli sen sijaan, että sulla olisi se hallituksen puheenjohtaja tai kuka lie siellä, jolta sä testaat näitä sun ideoita, niin sä voit testata niitä ChatGPT:llä. Sä testaat sun toimintamallia, sä voit kysyä, että mikä olisi paras toimintamalli tähän, miten tämä pitäisi tehdä. ChatGPT ei välttämättä tarjoa sulle sitä oikeaa ainoata totuutta sieltä, mutta se saa sut kyseenalaistamaan ja miettimään omia toimintamalleja ja sitä kautta tehostamaan niitä. No, taloudenhallinnan puolella tekoälyä pystytään hyödyntämään taloushallinnon eri tehtävissä, laskennassa, budjetoinnissa, kassavirrassa. Siinä onkin sitten, ChatGPT ei ole tässä nyt se kuningasratkaisu, tähän on myös muita erikseen taloudenhallintaa varten tehtyjä ratkaisuja, mutta myös ChatGPT pystyy toteuttamaan peruslaskutoimituksia YMS. Rekrytoinnissa tekoäly voi avustaa esimerkiksi käymällä läpi näitä hakemuksia löytämässä siellä sun toiveiden pohjalta sen parhaan mahdollisen kandidaatin.
Mutta kun me viedään tekoälyä vähän pidemmälle ja pois näistä niin kuin ilmaisista tai liki-ilmaisista työkaluista, niin sitten me saadaan tekoäly oikeasti hallitsemaan meidän yrityksen koulutustarpeita, seuraamaan suorituskykyä ja muuta tämmöistä. Sitten me mennään taas askel syvemmälle. Päätöksenteon tuki oikeastaan sivua toiminnan tehostamista. Mikäli sä yritysjohtajana kyseenalaistat omia päätöksiä, mietit, onko tämä paras idea tehdä näin, niin jälleen sä voit löytää sitä peilattavaa sieltä ChatGPT:n puolelta. Kysy ne kysymykset sieltä, katso mitä se vastaa, arvioi omia ratkaisuja ja vertaile niitä ChatGPT:n kanssa. Se voi tarjota tosi arvokasta tietoa. No niin, jatketaan. Eli kassavaje, työkyvyttömyys ja työttömyys. Miten me voidaan yrittäjänä varautua näihin asioihin? Mennään ihan ensimmäiseksi tähän työn ja yritystoiminnan tehostamiseen, jossa 3 A:n kopla helpottaa meidän elämää aika paljon. Alihankinta, automatisaatio ja AI. Jokainen näistä osa-alueista voi omalla tavallaan helpottaa ja tehostaa meidän toimintaa. Aloitetaan alihankinnasta. Alihankintahan ei nyt ole terminä mikään uusi eikä toimintatapanakaan mikään uusi. Että itse asiassa edellisen laman jälkeen suuret rakennusalan toimijat muun muassa kovasti ajamaan alihankintaa keinona selviytyä. Nyt meillä on samanlainen tilanne näppäimillä. Alihankinta on kustannustehokas tapa hankkia työvoimaa. Me ei makseta alihankintahankkeessa, me ei makseta turhasta, me ei makseta sairaslomista eikä me oteta riskejä työntekijän suunnasta. Alihankkijoita ei myöskään tarvitse väkisin pitää niin sanotusti sisällä, eikä tarvitse miettiä, että milloin voi irtisanoa ja milloin ei, vaan sitten kun kassa näyttää siltä, että nyt ei enää kestä, niin alihankkijan sopimuksen voi vaan päättää. Kun käyttää alihankintaa, niin pystyy itse keskittymään yrityksen ydintoimintaan, eli siellä, missä se oma arvotuotanto on korkeimmillaan. Tämä nyt pätee esimerkiksi silloin, että jos sulla on vaikka, no mitäs me sanottaisiin, vaikka nyt verkkokauppa, joka myy kynttilöitä, niin sen sijaan, että sä itse yrittäisit oppia ja keksiä, miten markkinointi tehdään, niin kun sä ostat sen alihankintana, sä säästät sekä aikaa että rahaa. Sä voit itse keskittyä siihen, mitä sä osaat, ja sulla on siellä ammattilainen, joka tekee nopeasti ja tehokkaasti ne toimenpiteet, mitä sun yritys tarvitsee siihen, että se menestyy. Joustavuus ja skaalautuvuus on tärkeä osa alihankintaa myös. Eli niin kuin totesinkin aikaisemmin, niin alihankkijoita voi hankkia nopeasti ja niistä myös pääsee eroon ilman erityisempiä toimenpiteitä. Eli alihankintaa hyödyntäessä toimintaa on helppo skaalata sekä ylös että alaspäin ilman suurempia riskejä. Automatisaatio on toinen meidän isoista aista. Eli automatisaation kautta me voidaan parantaa meidän tehokkuutta. Voidaan nopeuttaa meidän rutiinitehtävien toimintaa, tuottaa niitä virheettömästi ja vapauttaa työntekijöiden aikaa sitten tärkeämpiin ja monimutkaisempiin tehtäviin. Automatisaatiota toki me voidaan teollisuuspuolella puhua niin kuin suuristakin kokonaisuuksista, robotiikasta. Jos pysytään niin kuin pienemmän skaalan liiketoiminnassa, niin automatisaatio on parhaimmillaan esimerkiksi nyt chatbot tai niin kuin automaattichatti, automatisoitu markkinointi, automatisoitu varastonhallinta. Automatisoidut järjestelmät toimii myös jatkuvasti. Eli siellä ei olla riippuvaisia enää henkilöstä, jotta se varasto esimerkiksi päivittyy, kun se automatisaatio hoitaa prosessia. Ja automatisoiden kautta me myös saadaan parannettua toiminnan laatua, koska virhemarginaali pienenee huomattavasti. Se, että miten automatisaatiota voidaan hyödyntää missäkin yritystoiminnassa, on tietysti yritystoimintakohtaista. Ja sitä varten sit kannattaakin perehtyä sen oman toiminnan automatisaatiomahdollisuuksiin. Tekoälyä, eli AI:ta, me käsiteltiinkin jo jonkun verran, mutta käydään vielä nopeasti läpi. Eli tekoäly voi olla sun konsultti, sihteeri ja asiakaspalvelija. Ja konsulttina tekoäly toimii silloin, kun se antaa sun liiketoiminnalle kasvu- ja kehitysideoita, strategioita ja peilaa sun omia ajatuksia tämän tekoälyn tarjoamien ratkaisujen kanssa. Sihteerinä tekoäly toimii silloin, kun se nopeasti ja yksinkertaisesti hankkii sulle materiaalit, mitä sä tarvit.
hankkia esimerkiksi juridista tietoa, mitä sä tarvitset. Sä voit kysyä ChatGPT:ltä, että tämmöinen ongelma, miten tämä juridisesti ratkaistaan oikein, ja sä saat sieltä informaatiota avuksesi tosi nopeasti ja yksinkertaisesti ilman googlettamisen tarvetta. Samoin voidaan hakea esimerkiksi tietyistä yrityksistä tietoa, ilman että sitä itse tarvitsee etsiä ihan vaan kysymällä, että hei, että mulla on tämmöinen yritys, kerro mulle tästä perusasiat, ja ChatGPT kertoo. Sitten niin kuin mä jo mainitsinkin, me voidaan myös syöttää dokumentteja, laittaa ChatGPT tuottamaan yhteenvetoja dokumenteista ja nopeuttaa meidän omaa työtä, eli kaikki, minkä sihteeri käytännössä hoitaisi. Asiakaspalveluna tekoäly toimii silloin, kun meillä on tekoälyavusteinen chatbotti, joka hoitaa valtaosan keskusteluista ja ohjaa tärkeimmät keskustelut vain sinne. No sitten me päästään tähän kovin mediassa puhuttaneeseen YEL-muutokseen ja miten se vaikuttaa meihin yrittäjinä. Eli työtulon määrittelyähän tullaan nyt tarkentamaan. Eli ainahan YELin niin sanottu työtulo, mikä meidän pitäisi yrittäjillä merkata, on se vastaava summa, mikä palkatulle henkilölle maksettaisiin meidän työstä. Tässähän heti moni yrittäjä huomaa sen epäkohdan, että jos me vaikka tehdään 60 tuntia viikossa töitä ja toimitaan kasvavassa yrityksessä, niin meidän palkkahan ei todellakaan vastaa todennäköisesti sitä, mikä se palkatulle työntekijälle olisi. Eli siinä tullaan ensimmäiseen ongelmakohtaan YELin kanssa, mikä oli toki jo myös ennen tätä uudistusta. Mutta tässä pääsee itse vaikuttamaan ja tässä omalla näkemyksellä ja omilla perusteluilla on onneksi nykyään jopa enemmän vaikutusvaltaa siihen, että miten se YEL-tulo sitten lopulta määritetään. Mitä tämä muutos toi tullessaan, että YEL-työtulo tarkastetaan säännöllisesti 3 vuoden välein ja oletuksenahan on, että he haluavat nostaa sitä 3 vuoden välein. Näinhän tämä ei tietenkään aina voi mennä. Ei meidän kaikkien palkka nouse maagisesti 3 vuoden välein silleen, että olisi realistista nostaa YEL-työtuloa. Mutta jälleen, kun sieltä tulee ne ehdotukset eläkelaitoksen suunnasta tai eläkevakuutusyhtiön suunnasta, meidän pitää vaan avaa suu ja kertoa perustelut siitä, että miksi tämä ei voi näin mennä. Eli näähän usein tulee niin, että se yhtiö lähettää meille ehdotuksen tästä tulevasta YEL-työtulosta, joka saattaa olla huomattavasti suurempi kuin mitä me pystytään edes maksamaan, ja meidän pitää itse reagoida siihen sitten takaisinpäin. No, tämä muutos tuo nyt kuitenkin läpinäkyvyyttä, ja niin kuin mä sanoin, perusteluiden tärkeyttä tähän mukaan. Se, että miten tämä läpinäkyvyys palvelee meitä yrittäjinä, voi olla sitten tarina erikseen. Mutta tärkeintä tässä on nyt muistaa se, että ne perustelut todellakin pitää sitten olla kohdalla. Tämä muuttuva YEL-työtulon määritys vaikuttaa tietysti meidän sosiaaliturvaan myös, että mikäli sitä työtuloa nostetaan, niin siellä sitten meidän sosiaaliturvan määrä myöskin nousee vastaavasti. Valitettavasti tämä YEL-muutos on johtanut etenkin monelle pienyrittäjälle mielenkiintoiseen tilanteeseen, jossa ne summat, mitä ehdotetaan, ei vaan mitenkään ole realistisia maksaa. Ja joissain tilanteissa ollaan saatettu yrittää pakkovakuuttaa näitä yrittäjiä takautuvasti, jolloin perusteluiden laatu ja määrä on tosi tärkeä. Tässä onneksi on perustettu yhdistys nimeltään MYRY, eli mikro- ja yksinyrittäjien yhdistys, jotka on ottaneet asiakseen tukea pienyrittäjiä näissä asioissa. Eli mikäli sulle tulee tilanne, että sä saisit takautuvan laskun, joka on aivan kohtuuton, niin ota yhteyttä MYRYyn ja he auttavat sua selviytymään siitä ja järkevöittämään sen laskun. Toivotaan, että tämmöisiä ongelmia ei kenellekään tule, mutta joillekin niitä tulee. Ja silloin kannattaa muistaa, mitä tehdä, ettei joudu itse sitten haastavaan taloudelliseen tilanteeseen YEL-maksujen takia. Nytten on myös järkevää, kun näitä aktiivisesti tarkastetaan näitä työtuloja. Oma YEL-maksua, YEL-työtuloa kannattaa nostaa nyt hieman, jotta saa itsellensä sen 3 vuoden ajan, jona aikana sitä ei voi nostaa. Näin sinne ei tulla sitten tekemään automaattinostoja, kun sä itse teet pienen korotuksen sun työtulon nyt. Mennään seuraaviin vakuutusaiheisiin sitten. Eli mitä tämän YELin lisäksi, niin mitä vakuutuksia yrittäjälle sitten
pitää tai kannattaa olla. Eli YELhän tosiaan toimii meidän sosiaaliturvan perusteena. Sieltä tulee sairauspäivärahat ynnä sun muut. Mutta etenkin ne pienyrittäjät, joilla ei ole varaa YELiä maksaa sitä määrää, mikä ehkä takaisi sen riittävän turvan, niin kyllä mä vahvasti suosittelen ottamaan sitten näitä vapaaehtoisia vakuutuksia. Ja yrittäjän tapaturmavakuutus on sieltä heti semmoinen, mikä on monelle tosi tärkeä, toki alasta riippuen. Mutta yrittäjän tapaturmavakuutus yleensä kattaa ne sairaanhoito- ja kuntoutuskulut, mutta se myös tarjoaa sulle päivärahan siltä ajalta, kun sä oot tapaturman takia poissa töistä. Tämä päiväraha on usein 100 euron luokkaa, sen voi määritellä itse, mutta se toimii vahvana tukena. Jos esimerkiksi maksaa minimi-YELiä, sieltä tulee parikymppiä päivässä korvausta, niin se 100 euron lisäkorvaus on jo merkittävä. Sen lisäksi terveysvakuutus, mikäli ei henkilökohtaista ole, on aina hyödyllinen pitää, jotta pääsee hyödyntämään yksityistä terveydenhuoltoa. Mutta tähän ei kaikilla ole tietenkään mahdollisuuksia. Meillä on onneksi hyvä terveydenhoitojärjestelmä myös ihan kunnallisestikin. Työkyvyttömyysvakuutus on toinen mielenkiintoinen ja kohtalaisen tärkeä vakuutus yrittäjälle. Se tarjoaa sitten turvaa, jos joutuu myös tapaturman, mutta sairauden takia olemaan sairaana. Silloin saa päivärahaa siltä ajalta, kun on sairaana. Näissä usein omavastuuaika saattaa olla vähän pidempi, se voi olla 2-3 viikkoa, mutta mikäli se sairastuminen olisi pidempi, niin se on äkkiä kyllä hintansa väärti. Matkavakuutus koskee tietysti vain niitä yrittäjiä, jotka matkustelee enemmän ja lienee itsestään selvä, samoin kuin henkivakuutus. Omaisuusvakuutuksista osalla meistä on kiinteistöjä ja irtaimistoa, ne tietysti kannattaa vakuuttaa asiallisesti, mutta mielenkiintoisempi näistä on tuo keskeytysvakuutus. Keskeytysvakuutus, tämä työkyvyttömyysvakuutus ja yrittäjän tapaturmavakuutus voi jokseenkin mennä ristiin. Eli etenkin silloin, jos sä oot oleellinen tekijä sun yrityksessä, ja jos sun sairastuminen aiheuttaa suurta haittaa yritystoiminnalle, eli yritystoiminta keskeytyy, niin keskeytysvakuutus kattaa menetettyä liikevaihtoa yrityksestä. Eli se voi jo yksinkin olla tosi hyvä vakuutus, mikäli ei noita muita päivärahavakuutuksia ota. Sen lisäksi keskeytysvakuutus kattaa menetettyä liiketoimintaa, jos tapahtuu vaikka vesivahinko tai tulipalo tai mikä tahansa muu vastaava tapahtuma, joka keskeyttää tai hankaloittaa liiketoimintaa. Viimeisenä sitten vastuu- ja oikeusturmavakuutukset. Eli toiminnan vastuuvakuutus on tosi tärkeä meillä kaikilla olla olemassa, mikäli etenkin tehdään töitä sellaisella toimialalla, jossa voidaan vahinkoa aiheuttaa toisille omalla toiminnallamme. Samoin kuin konsulttivakuutus konsulttitoiminnassa, mikäli sun neuvot aiheuttaa vahinkoa asiakkaalle, niin se on tosi tärkeää olla olemassa. Tuotevastuuvakuutus koskee silloin, jos sun yritys tuottaa tuotteita, jotka on aiheuttaneet vahinkoa. Oikeusturvavakuutus on myös tärkeää olla olemassa, mikäli jostain syystä joutuisi sitten juridisesti selvittelemään jotain epäselvyyksiä, mitä yritystoiminnassa on tullut vastaan. Tervetuloa tähän Yrittäjäkassan tietoiskuun yrittäjän työttömyysturvasta. Mun nimi on Teemu Ariluoma ja mä työskentelen Yrittäjäkassassa työttömyysturva-asiantuntijana, eli toimin etuusmaksatuksessa, asiakaspalvelussa ja sitten vedän näitä erityyppisiä infoja tästä yrittäjän työttömyysturvasta. Ja aiemmin on ollut palkansaajapuolella, eli työttömyysturva on sitäkin kautta tuttua, eli nyt oikeastaan infon aiheena noin seuraavat vajaa 30 minuuttia on tämä yrittäjän työttömyysturva nimenomaan ja miten se käyttäytyy, miten se ehkä eroaa palkkatyöläisen työttömyysturvasta, minkälaisia kompastuskiviä siellä voi olla ja mitä tietysti sitten jäsenyys työttömyyskassassa maksaa ja milloin etuutta voi saada ja milloin yrittäjä ylipäätään sitten voi olla työtön. Usein kun työttömyysturvasta puhutaan, niin puhutaan nimenomaan palkkatyöläisten työttömyysturvasta. Ja monesti kuulee keskustelussa, että yrittäjälle ei voi olla työttömyysturvaa ja yrittäjälle ei ole minkäännäköistä
työttömyysturvaa ja näin poispäin, mutta yrittäjällä on myöskin ihan samanlainen oikeus olla työttömyyskassassa jäsenenä siinä, missä palkkatyöläiselläkin, ja siitä on kertomassakin tässä. Tulee yrittäjäkassasta, ja yrittäjäkassa on 95 vuonna perustettu, jäseniä tällä hetkellä noin 27 000 ja viime vuonna meille liittyi noin 3 000 yrittäjää jäseneksi. Toki on myöskin paljon poistumaa jäsenistössä, eli yrittäjissä on paljon isoja ikäluokkia, joista sitten niin eläkkeelle siirtyessä toki päättävät työttömyyskassan jäsenyyden, tai sitten jos yrittäjä on lopettanut se yritystoiminnan ja alkanut tehdä palkkatyötä, niin sitten tietysti siinä kohtaa useimmiten jäsenyys vaihdetaan palkansaajien työttömyyskassaan. Ja tällä hetkellä jäsenistä on noin 2,5% työttömänä, eli aika matala työttömyysprosentti on yrittäjillä, ja ansiopäivärahaa maksetaan noin 650 jäsenelle kuukaudessa, ja viime vuonna etuuksia maksettiin reilu 10 miljoonaa euroa, eli aika suuren kuuloinen summa, mutta kuitenkin niin kuin työttömyyskassoissa ollaan tosi pientoimia, eli pääsääntöisesti työttömyyskassat jakaantuu henkilön työskentelyalan tai koulutuksen mukaan. On esimerkiksi korkeasti koulutettujen kassa, sitten on muita isoja kassoja, toki niin kuin YTK, yleinen työttömyyskassa, yli 500 000 jäsentä, että sinne kuka tahansa palkkatyötä tekevä voi liittyä jäseneksi, mutta me ollaan sitten taas ainut työttömyyskassa yrittäjille Suomessa. No minkälaisesta joukosta puhutaan, kun puhutaan yrittäjistä Suomessa, että paljonhan on usein mediassa nämä isot yritykset otsikoissa ja tätä myöten, mutta tosiasia on se, että Suomen yrityskenttä kuitenkin koostuu pääsääntöisesti pienistä yrityksistä, eli yksinyrittäjistä ja mikroyrityksistä. Yksinyrittäjiä noin 200 000 ja sitten mikroyrityksiä, eli alle 10 henkilöä työllistäviä, on jo sitten 93% kaikista yrityksistä. Ja suuryrityksiä, eli vähintään 250 henkilöä työllistäviä, on 0,2%, että 662 yritystä. Ja työttömyysturvassa yrittäjäksi katsottavia henkilöitä on noin 270 000 yhteensä. Ja meillä sitten taas yrittäjäkassassa on jäseniä noin 27 000, eli 10% yrittäjistä kuuluu työttömyyskassaan. Ja tällä hetkellä palkkatyöläisistä kuuluu noin 85%. Eli ero on niin kuin 75%, tosi suuri. Ja mistä se nyt sitten ehkä meidän mielestä täällä työttömyyskassassa johtuu, että yrittäjistä näin pieni joukko on itsensä kassassa vakuuttanut? Niin pääasiassa ainakin siitä, että yrittäjät on ensinnäkin äärimmäisen optimistista porukkaa, on kova aina usko siihen omaan yritystoimintaan ja sitten on myöskin kova drive puskea sitä asiaa eteenpäin, sitä omaa yritystä, eikä sitten ehkä mietitä mitenkään näitä työttömyysturva-asioita tai ylipäätään muitakaan sosiaaliturva-asioita kauheasti ennen kuin sitten siinä kohtaa, kun niin jotakin sattuu, että tulee työttömyystilanne tai sairastumistilanne tai muu. Ja myöskin yrittäjillä on sitten se, että ei välttämättä tiedetä tästä järjestelmästä, että monesti kun yrittäjiä tapaa eri tilaisuuksissa, niin tulee sitten ihan keskustelua, että tämmöinenkin on olemassa, että kaikki ei edes tiedä siitä, että yrittäjällä on mahdollisuus työttömyyskassaan kuulua. Yrittäjillä on tietysti YEL-vakuutus, eli yrittäjä on YEL-velvollinen, kun se yrittäjyyden vähimmäiskesto on ollut 4 kuukautta ja työtulojen määrä on ollut vuositasolta reilu 9 000 euroa. Ja meillä työttömyyskassassa on myöskin tämä YEL-sidonnaisuus tässä, että työttömyysturva pääsääntöisesti tulee sen YELin työtulon perusteella. On myöskin eri tilanteita, mitä käydään kohta läpi, milloin se määräytyy jonkun muun tulon perusteella, mutta YEL on toki ehdottomasti se yleisin. Ja YEListä sitten myöskin tulee nämä sairauspäivärahat, äitiysvanhempainrahat ja eläkkeet. Eli YEListä voi hyvin sanoa, että se on koko se yrittäjän sosiaaliturvan perusta. Ja YEL on lakisääteinen vakuutus, sitä ei voi korvata vapaaehtoisilla eläkevakuutuksilla. No kuka sitten on yrittäjä työttömyysturvassa, niin
Siinä on muutama tämmöinen pääkohta, mitkä täytyy täyttyä, eli vuosityötulo vähintään 14 803 €, ja tällöin nimenomaan puhutaan siitä YELin-alaisesta vuosityötulosta. Niin sitten voi olla myöskin MYELin-alainen vuosityötulo toki, jos henkilö on maatalous-, metsätalous-, YMS-yrittäjä. Tämä on tavallaan se yleisin tilanne, että minkälainen yrittäjä meillä on kassassa jäsenenä. Hänellä on vuosityötuloja vähintään toi 14 803 € ja hänellä on YEL-vakuutus tai MYEL-vakuutus voimassa. Voi olla joskus myöskin molemmat, ja tällöin sitten näiden vakuutuksien työtulot voidaan laskea yhteen. Eli YEL-vakuutus voi olla vaikka 15 000 ja MYEL-vakuutus voi olla vaikka 15 000. Tällöin hän voi sitten olla kassassa jäsenenä enintään 30 000 € työtulosummasta. Yrittäjällä on myöskin se poikkeavaa, että hän aina itse valitsee sen työttömyysturvan tason siinä liittymisvaiheessa. Eli palkkatyöläinen hän ei itse valitse mitään, vaan hän liittyy ainoastaan työttömyyskassaan, ja sitten siinä kohtaa, jos hän jää työttömäksi, niin sitten lähdetään tarkastelemaan hänen aiempia palkkatietoja. Mutta yrittäjä jo liittymisvaiheessa valitsee sen työttömyysturvan tason, mistä kohtiin hän sen haluaa ottaa, ja enimmäismäärä on aina se, mikä on se vuosityötulo siellä YELissä tai MYELissä. Useimmiten meidän jäsenet on myöskin yksinyrittäjiä. Voi olla myös useamman henkilöyrityksiä toki, mistä henkilö sitten yrittäjäasema on. Näissä useamman henkilöyrittäjissä useimmiten tullaan näihin TYELin-alaisiin osaomistajiin, eli henkilöllä on yrittäjäasema työttömyysturvassa, jos hän omistaa vähintään 15% ja hän toimii johtavassa asemassa, eli pääsääntöisesti toimitusjohtaja, hallituksen jäsenyys ja 15% omistajuus tekee henkilöstä yrittäjän. Sitten on muita tilanteita, toki voi olla välillistä omistusta tai tämmöistä niin kuin vähän poikkeavaa tilannetta, mutta toi on se pääsääntö, että jos olet toimitusjohtajana, hallituksen jäsenenä ja omistat vähintään 15%, niin status on taas yrittäjä. Ja sitten perhefirmassa pitää olla yhdessä perheen kanssa 30% omistus, ja sitten normaali työntekijäasemassa olevalla täytyy olla sitten jo 50% omistus. Eli pääsääntöisesti aina se, että henkilö katsotaan työttömyysturvassa yrittäjäksi, niin edellyttää työskentelyä siellä yrityksessä. Että pelkkä omistaminen ei pääasiassa niin kuin yrittäjä voi tehdä. No sitten jos henkilö sen yrittäjämääritelmän tuossa työttömyysturvassa täyttää, niin siinä kohtaa, kun työttömyysetuutta haetaan, niin työvoimatoimisto sitten on aina se, joka tutkii, että onko se yritystoiminta ollut päätoimista vai sivutoimista, vai onko henkilö mahdollisesti kokonaan työtön, ja se käydään lopussa läpi nuo kriteerit, että milloin yrittäjä on työtön, mutta niin työvoimatoimiston kriteerit on pääsääntöisesti se, että kuinka paljon se työllistää. Että jos se työn määrä siinä yrityksessä on niin suurta, että se on esteenä koko aikatyön vastaanottamiselle, niin henkilö on päätoiminen yrittäjä. Jos se työn määrä on vähäistä, niin sivutoiminen yrittäjä voi olla. Eli silloin voisit saada soviteltua päivärahaa, jos on sivutoiminen yrittäjä. Ja soviteltu päiväraha tarkoittaa sitä, että silloin työstä saadut tulot sitten vaikuttaa siihen maksettavaan työttömyysetuuteen. Ja jos nyt sitten on tehnyt palkkatyötä, eli vähintään 6 kuukautta kestänyt koko aikatyö tai sitten osa-aikatyöllä täyttänyt palkansaajan työssäoloehtoa, eli tehnyt pääsääntöisesti vähintään 18 työtuntia viikossa sen yritystoiminnan rinnalla, niin taas status on sivutoiminen yrittäjä. Ja tässä arvioinnissa, mikä työvoimatoimistossa tehdään, niin niillä yritystoiminnan tuloilla ei ole suoraa vaikutusta siihen arviointiin, vaan sillä työmäärällä, että kuka sitten katsotaan päätoimiseksi yrittäjäksi. No kuinka sitten yrittäjällä se oikeus siihen työttömyysetuuteen kertyy, niin työttömyysturvassa on aina tämmöinen työssäoloehto, eli palkansaajalla 26 viikkoa palkkatyötä vaatii se, että henkilö on kerryttänyt sen työttömyysturvaoikeuden voimaan, ja yrittäjällä tämä työssäoloehto on 15 kuukautta, eli 15 kuukautta semmoista aikaa, kun henkilö on työttömyyskassan jäsenenä, ja hän on myöskin sitten sitä omaa yritystoimintaa harjoittanut, ja hänellä on se
YEL-vakuutus tai MYEL-vakuutus ollut voimassa, tai sitten hän on ollut tämmöinen työvakuutuksen alainen osaomistaja ja saanut työlin alasta palkkaa, niin 15 kuukauden jälkeen se työssäoloehto sitten on kertynyt. Ja tällöin täytyy sitten olla aina vähintään sen niin alarajan suuruiset ne työtulot vuodessa, että se kertyy. Ja enimmäismäärä on aina sitten se työtulo, mistä sen työttömyysturva voi ottaa voimaa. Ja tässä nyt näkyykin näitä työtulotasoja, mitä ne on ollut. Viime vuonna oli 14 088 euroa ja sitten tänä vuonna on 14 803 euroa. Eli nousee vuosittain indeksillä toi työttömyysturvan alaraja. Ja 4 kuukauden työskentelypätkät siihen lasketaan mukaan, eli aina vähintään 4 kuukautta kerrallaan, jos yrittäjänä on toiminut, niin sitten se voidaan laskea mukaan tähän työttömyysturvaoikeuden kertymiseen työttömyyskassassa. Ja tämä toki on voimassa siinä kohtaa, että henkilö lähtee niin sanotusti niin ihan nollista kerryttämään tätä työssäoloehtoa. Sitten jos siirrytään palkansaajapuolelta suoraan yrittäjäksi, niin tällöin sitten pääsääntöisesti voi siirtyä mukana myöskin ne työttömyysturvakaudet sieltä palkansaajapuolelta. Eli käyn läpi sitä vielä erikseen, että miten se siirtymäaika menee, jos on sitten alkava yrittäjä. No, miten sitten se yrittäjän päiväraha lasketaan? Eli vastaus on, että se muodostuu ihan samalla tavalla kuin se palkansaajien päiväraha, eli peruspäivärahan suuruisesta perusosasta ja sitten ansio-osasta plus sit mahdollisia korotusosia. Ja ansio-osan suuruus määräytyy siitä työtulosta, minkä yrittäjä on valinnut sinne työttömyyskassaan, ja työtulo saa olla enintään se YELin tai MYELin työtulon suuruinen tai sitten näistä työlin niin sen vuosipalkan suuruinen. Eli palkansaajilla määräytyy kuukausipalkasta, tuntipalkasta, urakkapalkasta, mistä tahansa vakiintuneesta palkkatulosta, mitä henkilö on saanut, niin 26 viikkoa ennen työttömyysjakson alkua. Niin yrittäjällä ihan sama tilanne, mutta vuosityötulosta ja lasketaan sieltä kuukausittain 15 kuukautta ennen työttömyysjakson alkua, niin tästä sitten määräytyy se päiväraha. Mutta näin niin kuin esimerkinomaisesti voi sanoa, että jos meillä on palkkatyöläinen, kenen kuukausipalkka on 2000 euroa, ja meillä on yrittäjä, kenen vuosityötulo on 24 000 euroa, niin kyllä heillä ihan saman suuruinen se päiväraha aika lailla on. Eli siinä mielessä menee kyllä ihan yksi yhteen se laskukaava. Ja kassan kotisivulta löytyy myöskin sitten laskuri aina näihin päivärahan laskemisiin, mistä voi tarkistaa omilla työtulotasoilla, että minkä suurusta se päiväraha olisi ja toki myöskin sitten mitä se jäsenmaksu maksaa. Päiväraha määräytyy nimenomaan tämän valitun vakuutustason mukaan, että se mitä liikevaihtoa yritys pyörittää tai mitä vaikka osakeyhtiöstä otetaan osinkoina ulos, niin niille ei ole merkitystä tässä työttömyysturvassa. Eli nimenomaan se vakuutustaso, mikä sinne on valittu ja ne omat työtulotasot, niin on se, mistä se työttömyysturva määräytyy ja kertyy. Ja jäsenmaksut vähennyskelpoisia henkilökohtaisessa verotuksessa, päivärahan maksuaika pääsääntöisesti 400 päivää tällä hetkellä, niin 58 vuotta täyttäneillä voi olla 500 päivää tai sitten niin nuoremmilla henkilöillä, kenelle ei ole 3 vuotta minkäännäköistä työhistoriaa, niin voi olla sitten 300 päivää, mutta keskimäärin yleisin se on tuo 400 päivää, mikä on se maksuaika. Ja päivärahassa maksetaan 5 arkipäivää viikossa, eli maanantaista perjantaihin ja myöskin arkipyhät maksetaan, jos henkilö on kokonaan työtön, niin niiltä saa myöskin päivärahaa. Ja päivärahahan on verotettava etuus, eli siihen aina sitten kannattaa hakea muutosverokortti etuuden maksatusta varten, eli silloin sitten saa sen oman veroprosentin mahdollisimman oikeaksi. No tässä vähän sitten vertailua, että minkä verran se työttömyyskassan jäsenyys hyödyttää. Eli vasemmassa reunassa meillä on nyt tuo vuosityötulo siitä yritystoiminnasta, sitten on jäsenmaksu per kuukausi, mikäli vähennyskelpoinen verotuksessa. Sitten on päiväraha per arkipäivä ja päiväraha kuukausitasolla. Ja viimeisessä rakkeessa oikealla on tämä erotus siihen, että paljonko sitten työttömyyskassasta saa enemmän kuin
olisi pelkästään Kelan peruspäivärahalla, niin siitä näkee suoraan, että paljon on niin kuin rahallinen vaikutus siihen työttömyyskassan jäsenyydellä, jos sitten työttömyysturvaa jossain kohtaa tarvitsee. Mutta tosiaan, niin kuin aiemmin sanoin, niin löytyy se laskuri sieltä kotisivulta, mistä voi ihan omilla työtuloilla käydä vilkaisemassa, että paljonko se työttömyysetuus on. Jos tuosta siirtymäajasta sitten, eli jos palkansaajasta siirtyy yrittäjäksi, niin aloittavalla yrittäjällä on tämmöinen 18 kuukauden jälkisuoja-aika, ja 18 kuukauden jälkisuoja-aika tarkoittaa sitä, että se päiväraha on suojattu se ensimmäistä 18 kuukautta sen aiemman palkansaaja-aseman perusteella. Eli jos ei ole ehtinyt sitten olla yrittäjäpuolella jäseneltä vaadittua 15 kuukautta ja yritystoiminta sitten syystä tai toisesta on päättynyt ja henkilö on työttömänä, niin tällöin sitten voidaan hyödyntää niitä aiempia työtuloja sieltä palkkatyöstä, jos on kuukauden kuluessa siirtänyt jäsenyyden siitä aiemmasta kassasta eroamisesta. Niin miten se nyt sitten käytännön tasolla toimii, niin sillä tavalla, että jos meillä nyt olisi henkilö liittynyt tänne työttömyyskassaan jäseneksi vaikka tammikuun alussa, ja sitten hän lokakuussa totesi, että tällä hetkellä mun nyt ei ole enää asiakkaita, tilauksia, mitä tahansa, ja olisi työttömänä, niin siinä kohtaa sitten lähdetään tarkastelemaan, että ei ole kertynyt 15 kuukauden ehto täällä yrittäjäpuolella, ja sitten lähdetään tarkastelemaan, että onko aiempaa jäsenyyttä jossakin palkansaajakassassa, ja sitten huomataan, että kyllä on henkilö ollut jäsenenä vaikka yleisessä työttömyyskassassa, ja pyydetään sieltä sitten hänen jäsenyystiedot, ja sitten käynnistetään hänelle etuuden maksatus niiden aiempien palkkatulojen perusteella. Eli tällöin pystytään hyödyntämään niitä aiempia palkkatuloja siihen työttömyysturvaan. Jos nyt sitten haluaa, että on täysin katkotta menee jäsenyys, niin silloin tosiaan enintään kuukauden katkos on maksimiaika, mikä saa olla jäsenyyksien välissä palkansaajapuolelta yrittäjäpuolelle siirtyessä. Ja 3 kuukauden kuluessa, kun jäsenyyden siirtää, niin silloin ei voi työttömyysturvaan tulla minkäänlaista katkosta, koska tuo yrittäjän työssäoloehto on 15 kuukautta ja palkansaajan jälkisuoja on 18 kuukautta, niin tällöin sitten, kun se jälkisuoja-aika päättyy, niin on se 15 kuukauden ehto jo kerrytetty täyteen, mikäli on sitten 3 kuukauden kuluessa sen jäsenyyden siirtänyt. Eli tämä kannattaa aina huomata, jos on alkava yritystoiminta kyseessä ja on ollut aiempi jäsenyys siellä palkansaajapuolella. No sitten on viimeisenä aiheena oikeastaan, että milloin yrittäjä nyt sitten katsotaan työttömäksi, jos henkilö on työttömyyskassassa jäsenenä ja hän sitten työttömyysetuutta tarvitsee, niin mitä hänen täytyy konkreettisesti tehdä, että sitä työttömyysetuutta saa. Eli tosiasia on se, että yrittäjä ei voi saada työttömyysetuutta päätoimisen yritystoiminnan ajalta. Eli tällöin siinä on oikeastaan 3 vaihtoehtoa, että yritystoiminta täytyy olla lopetettuna, yrittäjäasema päättynyt tai työllistyminen yrittäjänä päättynyt. Ja nämä nyt sitten koostuu vähän eri kohdista riippuen yhtiön muodosta. Mutta jos ensin käsitellään vaikka osakeyhtiö, kommandiittiyhtiö, avoin yhtiö, niin mitä tämmöiseen yrittäjän täytyy olla tehnyt, että hän työttömyysetuutta saa, niin hänellä täytyy olla verottajarekisterit suljettu sen yrityksen osalta, eli alvi, ennakkoperintärekisteri pääsääntöisesti, myöskin työnantajarekisteri, jos yritys on siellä, ja sitten YEL-vakuutus täytyy olla poikki. Eli tällöin hän on sitten työtön. Toki on niinku vaikka konkurssitilanteita, milloin henkilö on myöskin aina työtön, mutta niinku suurin osa, ketkä päivärahaa hakee, niin kyseessä on tämmöinen vapaaehtoinen toiminnan seis laittaminen, eli silloin itse laitetaan kiinni se alvi-ennakkoperintärekisteri ja sitten suljetaan se YEL-vakuutus ja se on se, mitä työvoimatoimisto vaatii, että yrittäjä on työttömänä. Itse yritys saa olla olemassa, siellä saa olla myöskin rahaa sisällä, se ei estä sen työttömyysetuuden maksamista. Niin kuin oikeastaan ainut tilanne, mikä yrittäjällä voi estää sen, että se työttömyysturva ei heti ala, jos hän on 15 kuukautta ollut jäsenenä, on se, että yrittäjällä voi tulla semmoista jaksotusaikaa, jos yritystoiminta on myyty tai sitten on realisoitu jotain yritysomaisuutta toiminnan päättyessä tai on sitä
taseessa sitä yritysomaisuutta myytäväksi, niin tällöin voi tulla tämmöistä myyntivoiton jaksotusta, että ihan mistään pikkusummasta siinä ei puhuta, että viimeisen täyden tilikauden taseesta täytyy olla vähintään se jäänyt 20 000 euroa plussalle, tai sitten täytyy olla liiketoimintakauppa, osakekauppa, että meillä on noin 5% hakemuksista, kenellä tulee tämmöistä myyntivoittojaksotusta siinä kohtaa, kun toiminta päättyy, että siellä on jäänyt sen verran rahaa, mutta se ei myöskään poista sitä päivärahaoikeutta, vaan se siirtää sen alkamista, eli tilanne rinnastuu hyvinkin siihen, kun palkkatyöläiseen maksetaan vaikka työsuhteen päättyessä joku kultainen kädenpuristus, eli tämmöinen tukipaketti tai sitten päättymissopimukseen liittyen useamman kuukauden palkka, niin tällöin myöskään palkkatyöläinen sitten työttömyysetuutta saa. Ja nimenomaan nämä verottajan rekisteripoistot, eli alviennakkoperintä, ja sitten se YELin lopettaminen koskettaa osakeyhtiötä, kommandiittiyhtiötä ja avointa yhtiötä. Ja sitten meillä on toki niinku kevyempiä yritysmuotoja, esimerkiksi kevytyrittäjyyspalveluita käyttävät tai sitten yksityiset elinkeinonharjoittajat tai toiminimellä olevat, mitä nimitystä siitä nyt käytetään, niin heillä riittää pelkkä YEL-vakuutuksen päättäminen ja henkilö on työtön. Eli jos sulla on toiminimiyritys ja sitten sulla on semmoinen tilanne, että sulla ei ole asiakkaita, tilauksia, mitä tahansa, ettei sitä yritystoimintaa pysty harjoittamaan, niin siinä kohtaa YEL-vakuutus poikki, ilmoittautuminen työttömäksi työnhakijaksi työvoimatoimistoon ja sä oot työtön. Eli näin se toimii sitten niillä yhtiömuodoilla. Sitten on tosiaan näitä tilanteita, että jos se yrittäjäasema on päättynyt, eli on esimerkiksi luovuttu niistä osuuksista tai asemasta yrityksestä, ettei enää täytetä tätä yrittäjämääritelmää, eli osakkeiden myyntitilanne, omistusosuus on sen alle 50% ja työntekijäasemassa olevalla ja sitten siinä johtavassa asemassa olevalla niin alle 15% ja sitten niin näissä tilanteissa myöskin henkilö on oikeutettu työttömyysetuuteen. Sitten on myös muita tilanteita, että jos on kausiluonteista se yritystoiminta, niin silloin kun se työskentelykausi päättyy, niin taas on työttömyysturvaan oikeus siinä kohtaa, eli silloin ala toki täytyy olla kausiluonteinen ja sen sitten tavallaan ilmoittautumisen yhteydessä tarkastelee aina työvoimatoimisto. Ja sitten on erilaiset työkyvyttömyys- ja sairastumistilanteet, missä voi myöskin saada työttömyysetuutta, eli mitä tapahtuu, jos yrittäjä sairastuu pidempiaikaisesti ja 300 päivää on sairauspäiväraha ja lasketaan lauantait mukaan. Ja tämän jälkeen, jos se sama sairastumistilanne jatkuu, niin voi olla sitten tietyissä tilanteissa oikeus tähän työttömyysetuuteen, eli saadaan jatkaa siitä sitä maksamista. Ja sitten on myöskin palkansaajaan rinnastettavia yrittäjiä, kenellä on työttömyysturvaoikeus, eli palkansaajaan rinnastettava yrittäjä työskentelee harvalukuisille toimeksiantajille, ja siinä kohtaa sitten, jos toimeksiantosuhde sinne päättyy, niin taas on työttömyysturvaoikeus voimassa. Ja tosiaan yritys saa olla siellä kaupparekisterissä koko ajan kaikissa tilanteissa. Yrityksessä saa olla myöskin rahaa sisällä. Että jos yrityksellä on pankkitilillä rahaa, niin se ei vaikuta näihin etuusoikeuksien alkamiseen. Tässä vielä vähän yhteenvetona, että miten se ansiosidonnainen päiväraha yrittäjällä vuonna 2024 pyörii. Eli lähtee tietysti siitä, että henkilö liittyy itse yrittäjänä kassaan, valitsee sen oman työttömyysturvatason, missä enimmäismäärä on sen YELin tai MYELin alainen työtulo, tai sitten niiden yhteissumma, tai sitten näillä osaomistajilla se YELin alainen vuosipalkka. Ja tällöin sitten, jos toiminta loppuu, niin osakeyhtiöllä, kommandiittiyhtiöllä, avoimella yhtiöllä verottajarekisterit ja YELi poikki, tai sitten esimerkiksi toiminimellä vaan se YELi poikki. Ja ihan sama kaava sen jälkeen, eli ilmoittautuminen työttömäksi työnhakijaksi työvoimatoimistoon ja päivärahahakemus tänne meille kassaan. Ja me sitten katsotaan, että mikäli ei ole mitään myyntivoittoa siitä jäänyt, niin sitten päivärahahakemus alkaa 7 päivää omavastuuajan jälkeen. Ja yritystoiminnan saa myöskin käynnistää uudelleen sit siinä kohtaa, jos ajat on paremmat, niin mikään ei sitä estää, eli toiminnan voi sitten käynnistää uudestaan kyllä, ja se yritys saa olla koko ajan olemassa. Mutta tämmöinen lyhyehkö tietoisku tästä yrittäjän työttömyysturvasta, ja jos tästä tulee kysyttäviä, niin
kassan kotisivulta löytyy noin meidän yhteystiedot, eli suoraan puhelinpalveluun voi olla yhteydessä, tai sitten voi jättää myöskin takaisinsoittopyynnön, tai sitten laittaa toki vaikka sähköpostia, niin vastaillaan, mutta yrittäjäkassa.fi sitten lisää infoa. Kiitoksia. No niin, hei. Tervetuloa minun puolesta tähän tapahtumaan. Minä olen Anette Ferssel ja edustan Suomen suurinta rakennusalan osuuskuntaa Eurowork Center OSK:ta. Ja tänään haluan jutella teidän kanssa tilanteesta, mikä vallitsee nyt tällä hetkellä rakennusalalla ja mitä me voidaan tehdä, jotta voitaisiin välttyä isoimmilta riskeiltä rakennusalan yrittäjinä. Otsikoissa saamme valitettavan paljon lukea, että isotkin rakennusliikkeet kaatuvat ja tulos pienenee, liikevaihto pienenee, puhumatta pienistä pienyrittäjistä rakennusalalla. No minkä takia yritykset sitten nyt kaatuu? No se on tietenkin kaikki tämä maailmalla vallitseva kriisi. Kysyntä on pienentynyt, rakennetaan vähemmän. Minkä takia sitten kysyntä on pienentynyt ja rakennetaan vähemmän? Koska inflaatio ja korkean nousu teki sen, että ei enää ole niin isoa kysyntää. Tämä etenkin koskee, kun rakennusala on pitkälle ketjutettu, joten työmaalla saattaa olla LV-urakoitsija, sähköurakoitsija, väliseinäurakoitsija ja niin eteenpäin. Jos yksi toimiala sieltä kaatuu, niin se saattaa aiheuttaa ketjureaktion ja menevät konkurssiin myös muutkin yhtiöt siitä työmaalta. No sitten taas, kun se vaikuttaa tosi paljon, Suomessa on tosi paljon pieniä rakennusalan yhtiöitä ja kun olemme saaneet, tai pienen rakennusalan yhtiöt, kun olemme saaneet nyt nauttia siitä, että muutama vuosi takaperin rakennettiin paljon, mutta sitä puskuria ei kuitenkaan ole tullut tarpeeksi. Eli yrityksen rahapuskuri on liian pieni, joten pienenkin kompastuskivi, niin yhtiö saattaa mennä konkurssiin. No onko tässä sitten enää mitään tehtävissä? Jos on vakavarainen yhtiö tällä hetkellä, niin totta kai siellä on takaraivossa se, että mitä minulle käy, jos tämä tilanne vielä pahenee. Tällä hetkellä kannattaa keskittyä riskien minimointiin, riskien hallintaan, oman toiminnan tehostamiseen ja prosessien tehostamiseen. Oman toiminnan vakuuttaminen, se on A ja O. Vakuutukset pitää olla kunnossa sekä alankohtaiset, pakolliset että myös vapaaehtoiset. Ja sitten tietenkin pienyrittäjillä kannattaa turvata oma toimeentulo liittymällä esimerkiksi yrittäjäkassaan. Se on valitettava totuus, että moni sanoo, että yrittäjiä, mitä on haastatellut, niin eihän minulla ole mitään turvaa on. Ihan hyvä turva on ja yrittäjäkassa on se ensimmäinen, johon kannattaa liittyä, jotta voi turvata oman toimeentulon. No jos puhutaan siitä, että miten voit turvata oma liiketoiminta ja oma toimeentulo. Suuria vahinkoja uhka. No, tämä on just tätä riskien hallintaa, mahdollisimman vähän reklamaatiota tuottavia työtä. Ja sitten se vakuuttaminen, se on A ja O. Just niin kuin mainitsin tuossa, että nimenomaan ne alankohtaiset, pakolliset vakuutukset ja myöskin vapaaehtoisia vakuutuksia kannattaa hyödyntää tässä tilanteessa. No mitäs tämmöinen, kun töitähän pitäisi tehdä ja ehkä jopa jossain isommissa yhtiöissä pitäisi työllistää tai käyttää alihankintaa, mikä on hyötysuhde tällä hetkellä. Me tiedämme sen kaikki, että työntekijät tuovat sen rahan taloon, mutta myös työntekijät on kiinteitä kulua, jotka pienentävät meidän tulosta. Eli kannattaako työllistää työsuhteeseen vai alihankintaan, niin itse olen sitä mieltä, että ehdottomasti alihankintaan. Sitä voi tehdä vastuullisesti, tehokkaasti, mutta myös järkevästi. Tässä myös esimerkkinä, miten voisit käyttää. No miten sitten on hyviä esimerkkejä, miten käyttää alihankintaa? No osuuskuntayrittäjä on aika helppo käyttää. Osuuskuntayrittäjä toimii osuuskunnan nimiin yrittäjämäisesti. Hän on ihan samanlainen yrittäjä kuin sinäkin. Hän vaan toimii osuuskunnan tuella ja turvalla. Eli osuuskuntayrittäjä tuki ja turva kuin osuuskunta, niin hänellä on pienemmät yrittäjäriskit. Mutta hän on kuitenkin toimii tilaajavastuulain alaisuudessa, eli hänellä on kunnossa kaikki tilaajavastuuasiat, kuten vastuuvakuutus, rakennusaikainen vakuutus, tapaturmavakuutus ja muitakin vapaaehtoisia vakuutuksia.
No miksi kannattaa käyttää osuuskuntayrittäjää, niin sehän on nimenomaan, kun sä maksat vaan tehdystä työstä ja se, mitä olet sopinut suoraan yrittäjän kanssa. Eli perinteisesti joko se sovitaan tuntilaskutushinnalla tai sitten urakkahinnalla. Eli sinun hyödyt on tosiaan vaan ne, että sinä maksat vain tehdystä työstä toisin, kun sulla olisi työsuhteessa ihminen, jossa sinä maksat työnantajakulut, kaikki sivukulut, sairaslomat, tämmöiset. No sitten mennään siihen, että kannattaako perustaa nyt ihan oma yritys rakennusalalla tässä maailman tilanteessa. Niin mun mielestä ei, koska riskit on isot. Riskejä on pienennettävä, mutta on tosiaan sitä vaihtoehtoa, millä voi toimia yrittäjänä, mutta esimerkiksi tämän osuuskunnan tukemana, jossa osuuskunta hoitaa yhteiskuntavelvoitteet, sä pystyt keskittymään vaan siihen työhön. Sillä kannattaa kokeilla vähän sitä yrittäjän siipiä niin sanotusti. Se on hyvä ponnahduslauta, jollekin se on vain vaihtoehto, että ne on jäänyt osuuskuntayrittäjäksi ja ne on tyytyväisiä, koska ne pystyy keskittymään siihen, mitä ne osaa parhaiten, eikä niinkään siihen yrittäjäbyrokratiaan pyörittämiseen. Eli osuuskunta tosiaan tarjoaa yrittäjille laajasti palveluita paljon pienemmällä yrittäjäriskillä kuin ihan perinteinen toiminimiyrittäjä tai tämmöinen Oy-yrittäjä. Osuuskunnan yrittäminen hän soveltuu melko laajalle monelle alalle. Itse kun olen perehtynyt hyvin tähän rakennusalaan, joka on herkkä, suhdanneherkkä, meille tulee kriisit hitaammin, mutta myös elvytään niistä kriiseistä hitaammin. Mutta ei rajoita millään lailla toimialaa. Osuuskunnassa voi toimia ihan millä alalla hyvänsä. Sitten mä haluaisin vähän näyttää teille, että esimerkiksi mitä tämä meidän rakennusalan osuuskunta, niin palveluita on lueteltu tässä monta. Tärkeimmät hyödyt ehkä tässä on nimenomaan tuo kollektiivinen yrittäjyys, riskitön ja turvallinen ja osuuskunnan tuki. Kannattaa harkita osuuskuntayrittäjyyttä ennen kuin perustaa sitä omaa yritystä. Mä haluan kiittää teitä ajasta. Tässä löytyy mun yhteystiedot. Ihan mitä vaan kysyttävä. Rohkeasti saa soittaa, saa laittaa sähköpostia. Tavoitettavissa ympäri vuorokauden voisin sanoa näin. Kiitos osallistumisesta.